Aha, talonmiespalvelu ohittaa Bandidos MC Tampereen. Kaukajärvi jää oikealle puolelle. Keskipäivän aurinko, jääkaljamat järvellä. Ja kohti Kangasalaa, jenkkipurkkaa pureskelle. Syö savea, mutta nyt syödään lunta ja jäätä. Ja suuntana asiakasystävällisesti pihan siivousta. Ei muuta kuin oikein hyvää vuodenvaihdetta ja uutta vuotta 2014 aurinkoisen päivän merkeissä. Kaukajärvi jää oikealle ja Lahti-Kangasala tie edessä. Holvasti-Leinola jää vasemmalle. Talonmiespalveluita tarjotaan koko Pirkanmaalla. Tiettyä tuntikorvausta tapauskohtaisesti vastaan käteisellä aina ennen palvelua. Ja sitten pieni siirtymäkorvaus. Kuten huomaatte, niin tämä poro ei liiku pyhällä hengellä, vaan ihan yliverotetulla bensalla, jonka hinta ei Suomessakaan pitäisi olla 75 senttiä enempää. Mutta kuten näette, niin helvetin komea päivä. Ja pyrin aina ottaa tilaukset sähköpostille, jolloin voin keskittyä ajamiseen. Vastailen puhelimeen vain erittäin pakottavasti tai silloin, kun kädet on vapaana eikä ratissa. Mutta tässä on melkein Pulkkamäen paikka nyt Tampereelta. Siirrymme Kangasalan puolelle tässä alamäessä. Se on morosano komeet toisilleen yhteydenotot. Käännös oikealle tulossa. Sallittuja sähköpostilla talonmiespalvelu@gmail.com.